Sen takia tästä talosta on tullut niin rakas, kun tässä on kaikkea tehty niin paljon. Aina tämä vaan muuttuu ihanammaksi ja ihanammaksi joka projektin jälkeen. Täältä on vaikea lähteä. Sitten joskus, ei me olla lähdössä vielä mihinkään, mutta sitten joskus ehkä. När man väl har lite udda projekt som man verkligen haft problem och liksom kommit fram till lösningar, då blir man stolt och då är det kul. Talotekniikkahan on talon sydän. Mehän nostetaan sen talon elämään. Se lämpee, siellä ilma vaihtuu, siellä on valoa. Muutenhan se on vaan kylmä betoninen kuori. It is always exciting to start a new project. There are goals and requirements, plans and wishes that need to be made into reality. Kyllähän kaikilla ihmisillä on se sama juttu, että se on tietyllä tavalla se alkuun pääseminen on aina se suurin kynnys. Ja sitten kun mulla on se visio, niin se alkuun pääseminen on paljon helpompaa. The clock is ticking. Schedules are tight. Everything must work seamlessly. You need to find the right partners with the skills and ability to finish the project, regardless of whether your project is measured in hectares or square inches. Jos mietitään niin kuin tavaratoimittajaa, joka on merkittävässä osassa sitä meidän kumppanuutta, niin luotettavuus on kuitenkin se ihan ykkösjuttu. För att ha ett projekt som ska lyckas så måste man ha leverantörer av material som man verkligen kan lita på, som alltid är trygg och levererar det de ska göra. The experts at K Group's Building and Technical Trade Division will help you find the right solutions, whether you need one screw or building services engineering for an entire project. Whether you're a technical wholesale customer, professional builder, or a consumer, we offer you high-quality products and the best expertise so that what you build today will last for generations. A successful project is a source of pride for everyone, for those who do the work, as well as those who get to enjoy the end result. Helping everyone succeed is what makes us proud.